pieni kullinen. Ja peilin kautta sitä katselen. Hieman sitä koetan venyttää, vaan turkanen nyt kyllä hävettää. Onkin syytä mennä Tallinnaan, kaluani sinne jatkamaan. Tiina Jylhän klinikalle siis, pari tuumaa lisää tonne please. Nyt löytyy sairaan siistis larvat, vaan silti harva saa sitä seisottaa. Mä olen nuuka ja täysin varma, että kun on slarva, nännit nostattaa. Tampereelle menen leuhkimaan ja uutta kaluani testaamaan. Lakeksi mä otan vasemman ja sitä pullistella haluan. Nyt löytyy sairaan siistis larva, vaan silti harva saa sitä seisottaa. Mä olen nuuka ja täysin varma, että kunnon slarva nännit nostattaa. Nyt olen oikee auervaara, kun joka saara on oitiskontillaan. Oot sitten sirpa tai tamara, niin tämä slarva poraa poraa.